Varokaa. Did I say not like this? Kyllä. Vili! Selviä! Oh! Päässään se! Ei! Mikä? Oo! Joo! Kaksi. Ikinä nähnyt tuolla! Ui vittu. Plasti. Spiraalilla. Joo. Varo, älä kuole siihen kun pöneekin kuoli siihen. Miten vitussa se pystyy ampumaan läpi? Haluaisin vaan vittu tietää. On kyllä aika fiilis Batman. No vittu Rainforest Wallista läpi tulla tosi. Tuo on kyllä bullshittia. No, mä kuolen tähän. Kuulapa näistä. Terbolt Mene Se vaan. on vieläkin se mute sieltä. Mene vaan. Mute on myös siellä. Mulle mihin saa. Voi vittu. Enkä siis mä oon tossa ikkunan alla nyt. Älä hyppää siitä Vittu, mä kuolen tähän. Oliko mitään haju? Olisiko tohon osua? Siis joo, siis sen oli yksi injurtu sinne. Niin just oli tapettu. Oli se tapettukin just. Aha, no mä muistin kuule. Vai se ruukiruumis. Tosta on kyllä huono mennä sinä piikkilankaan. Sä hidastut siihen niin paljon, että se kerkee ampua. Hyvä. Olipas lähellä. Mä en osaa painaa nappulaa. Tää on kyllä pakko defaa jälleen. Joo, tää hyvä. Ai, kuoli siihen. Shadow. Vielä Dusti, niin mä oon vuoksi. Mä halusin vaan varmistaa, että se ei pääse karvoiksi vielä. Blade. Oo. Älkää äkään. Uskidota. Oli mun meme jäbä. Saatana. Ottakaa piikkilanka. Piikkilanka tähän alle. Piikkilanka. Piikkilanka. 10 seconds remaining. Piikkilanka. No. Down to 5 seconds. Voi vitun. Bomb locations are secure. Piikki. Lanka. Piikki. Piikki. Lanka. Hyvä siellä. Nää se selittää sen. Piikkilanka. Muskilanka. Lanka. Antaa kun menee Vielä kun mulla hätä. Nyt ei mulla oo mitään hätää. Nyt on kyllä hätä. Nyt kun on kyllä vituu kova hätä. Oho! Otetaan Oogeri. Ah, täällä on porukka. Täällä on myös jääkeri. Tää on kyllä ruis. Se mä saa tyylemään. Tuplahuukki! Joo, ei. Ois vaan fokus on sitä Darkseria. Jaakko, juokse tohon, se varmaan tulee duelaus. Tulee duelaus. Tohon vaan. Mitä vittu?